samanlaisen asennossa kuin äsken. Helvetin kapia penkki, en ollut hievahtanut, aivan kivikovan tasapaino oli ollut tässä jalassa, pää roikkunut tänne. Helvetin monen virnen naamalla ja sitten meillä on koko ajan kaatunut ja nykässyt takaisin. Mä olin käynyt monta kertaa kahtunut, miten vittu tuo pysyy tuossa saatina. Yleensä ei vaan ole mitään negatiivista, ei edes HIV-testikästä. Säästelemme sanojamme tilaisuuteen, jotka alkaa hetken kuluttua. Päivä, eikö vittu näin? Missä vittu ei se ihan sanoa? Missä se näyttö on? Ei nää sanoa jo! Komia laulut! Satana! Laula lisää, veli hyvä! Minä laula, ota! Kaapasin kerran tiellä mustalaisen heimoveljen lausuen mulletoon. Anna se mun korvalle perkele olla! Kuule, flikka, laita sen Santerille heti, että meillä vähän klippi, vai mikä pippi se on? Se on Akneen ohjelmaa suoraan lähellä. Sinun pitää sitten luvata, että sinä täytetään filmiin Martalle. Markku suuttuu. Mikä? Martta? Martta. Martta. Minä on yksi maailma. Yksi niistä monista. Minä olin tuosta rockimusiikista. Minä olin tuosta Vittu niin ihan oikeesti. Kysytään. Mä en halua mitään semmosia, kun tää tulee koko ajan, you know, loppuun. Tässä jätkät on lähes juurikin tässä ovat jätkillä nämä
laskusukset mukana. Itse olen lääkintähoitaja Kumpulainen, niin minä omistan mummon tekemän laskuvarjon, joka on juuri täällä näin. Olette niin, jos on yhden laulun laulaa vielä teille. Mitä siellä räplät? Mitä sinä räplät? Joo, varmaan. Me hain Tino saatana, kun me pistää sinua moraalla saatana. Hyvin terveisiä paljon. Mulla on perkeen olla kloppi viimeinen kerta, kun rassaa mun turvaa. Onks tää jätkä kakkila vai mitä? Mie laula nyt! Mie laula! Siihen kohdalla! Hän laula! Hän laula! Ole paskalla! Kortit kertoo kohtalamme. Tuskan! Ohjelmaa suoraan lähetään. Sinun pitää sitten luvata, että siihen täytettäkään filmiin Martalle. Markku suu. Mikkel Martalle? Tämä se suu nyt! Pois nyt, iso mies! Äläkä syö kaikkia siltä! Vaikka ei sun oo! Siinä on ensimmäisen koktaimen aijaksi. Kaikki ok, mitkä ok ja... Tosiaan, se on johon tie.